Hyvää huomenta Krapista. Ilma on pikkasen kirkkaampi kuin eilen, kun tänne tultiin. Tuolla takana meri vähän kohisee ja näyttää, että tästä tulee aurinkoinen päivä. Aamulla kun tuossa 8 aikaa herättiin, niin oli pilvessä taivas, mutta nyt se alkaa kirkastumaan. Meillä on auto tuossa paikassa. Saatiin se siihen yöllä pimeässä vaakasuoraan ja nyt voisi näyttää vielä, että minkä näköisiä klönttejä täällä on, kun eilen tultiin tähän, niin näkee vähän paremmin kuin eilisessä valossa. Siihen auto juuttu kiinni, kun renkaat ei pitänyt, eli alkoi sutimaan. Ja tuosta alhaaltahan mä tänne tulin, mutta siinä sen verran oli mäkeä, että ei päässyt ylös. Tuolla jo alhaallakin oli pieniä sutasuja, niin olisi siinä vaiheessa pitänyt tietää, että ei tänne kannata tulla. Että semmosia hyviä pieniä iltapiristyksiä oli eilen. Me ollaan juotu aamiainen ja nyt me lähdetään käymään tuossa Superalkossa hakemassa pari koria lonkeroa, koska sitä tuolta ulkomailta on vähän vaikea saada ja minä sitä juurikaan juo, kun se on semmoista sokerilitkua, mutta Marit aina silloin tällä ottaa yhden tölkin, niin tästä se uusi päivä alkaa. Me pannaan auto lähtökuntoon ja lähdetään kohti Superalkoa ja siitä sitten kohti Liepajaa. Katsotaan mitä päivä tullessaan taas tuo. Eiköhän sitten lähdetä liikkeelle, eli yritetään päästä pois täältä, minne eilen illalla väkisin tultiin. Joo, Marita siellä takana työntää meidän autoa vähän eteenpäin, ettei jäädä jumiin. Oli tää varsinainen paikka, mutta täytyyhän nyt elämässä vähän seikkailua olla. Nyt ollaan kumminkin jo hyvin paremmalla puolella, eli meidän tie, johon meidän pitää päästä, niin on tuossa. Eikä jääty pahemmin kiinni. Ei ole maastoajoneuvo, mutta hyvin tällä näköjään vaan pääsee. Ei, nyt täytyy pysähtyä, että pääsee vaimon mukaan. Ja sieltä meidän apukuski tulee. Kyllä se on hienon näköistä, kun aurinko paistaa noihin syksyn lehtiin. Tulee niin hienoja värejä ja kirkkautta. Tuossa edessäkin tuommoinen keltainen puuni. Tässä näin. Siinä olisi jo baari auki. Mut me jatketaan matkaa. Osaa se vaan olla komian näköinen tämä syksyinen Viro. Ja tää rantatie on todella mukava paikka ajaa. Tuossa vasemmallahan muutaman kilometrin päässä menee se varsinainen iso pikitie, mutta tää on tää rantatie ja tätä on todella kivaa. Ja oi kun on nättejä puita. Olemme Latviassa. Näin se maa vaihtuu täällä sopuisassa ja rauhallisessa Pohjois-Euroopassa. Täällähän se meidän myymälä näkyykin jo tuossa oikealla ja karavaanaritkin ovat löytäneet se jo heti aamutuimaan. Miten ne sanovat, että varhainen kana jyvän löytää, niin täällä voi näin, että varhainen karavaanari jyvän löytää. Meinasin ajaa vähän harhaa, mutta se on sitten Superalkossa käyty ja lonkerot ostettu. Sieltähän löytyi meille muuten sitten saksalaista glühweinia ja tallinnalaista jouluglögiä. Eli meillä on nyt sitten jo joululökit varattu, jos niitä ei tuolta Espanjan puolelta saa. Muistaakseni, eikö se ollut viimeksi Marita, kun me käytiin siellä? Joo, niin... ei ollut missään. Etsittiin. Me lähdetään jatkaa matkaa. Tuossa olisi tuommoinen matkaparkki. Siinäkin olisi voinut olla yötä. Ihan mukavan näköinen. Saa kuulemma sähkön. En tiedä maksaako se jotakin. Mutta me oltiin tuossa Krapissa. Aika hiljaista on muuten liikenne tämmöisellä Via Balticalla tällä hetkellä. Tässä aamulla ei ole juurikaan mitään isoa ruuhkaa. Mitä nyt tuossa Superalkon pihassa vähän oli. Näiden kanssa olla muuten tarkka näiden taajamamerkkien kanssa, ettei vahingossa ajele sitten taajamassa enempää kuin 50. Joo, kyllä nyt alkoi tulee vettä. Tullaan just Riian keskustaan, niin
Vettä tulee niin, ettei enää tuulilasipyyhkijät jaksaa pyyhkiä. Ja ruuhkahan on sitä, mitä Riiassa yleensäkin, eli Riigassa. Ihan helvetinmoinen. Ja ihan yhtä äkkiä kun tuo vesisade äsken alkoi, niin nyt se loppuu. Vielä olisi semmonen vajaa 80 kilometriä matkaa. Eli Liepaja on tällä hetkellä 58 minuuttia ja päästään niin sanotusti check-iniin. Ja kuten tuosta edellisestä videosta, jonka kultaista pakuelämää esitti, niin siellähän ei tää käyttää check-in samalla lailla kuin Suomessa noilla autoilla, vaan siellä pitää käydä ihan rakennuksessa kirjautumassa. Matka on mennyt hyvin. Välillä on satanut vettä, välillä on ollut aurinko. Tuossakin näkee aivan kuivaa asfalttia. Ei ole satanut tässä yhtään. Joo, me on koko matkan aposteltu sitä suuntaan, että kyllä me tossa Riikaa läpi ajettaessa, niin täytyy kai se sanoa. Marita laittoi tonne airfryeriin mulle parit grillimakkarat, kun mulla oli niin nälkä, niin siinä kun ajettiin Riikaa läpi, niin airfryerissa valmistui pari makkaraa ja sitten mä siinä ajaessa söin. Sinänsä ihan hyvä pikainen lounas. Mut silloin kun on nälkä, niin jotakin täytyy tehdä. Me jatketaan matkaa ja toivotaan, ettei tänään edä sada. Tuossa äsken oli juuri Liepajan merkki, eli olemme nyt sitten Liepajassa. Täältäkö se sitten alkaa tämä rekkaralli, eli olemme tässä juuri tulossa Stenalle. Siellä... Paljon on rekkoja kyllä, mutta toivotaan, että me mahdutaan rekkojen kyytiin. Olemme sitten saapuneet Liepajaan ja Stena Linein terminaali on tässä, tai sanotaanko check-in töne. Vaihdetaan tuossa vaatteet, syödään vähän evästä ja mennään ilmoittautumaan. Lähdetään sitten suorittaa check-in. Ja siinähän meillä on Stena Line check-in. Mennään tästä sisälle. Käydään tuolla sisällä. Joo. Siellä on ilmoittautumistiski tuolla edessä. Siitä saadaan vuoronumero. No niin, check-in on suoritettu ja nyt mennään takaisin autolle. Se oli helppoa. Mä olin jo puhelimeen ladannut tommosen lompakkoon suoraan tuolla. Varausnumerot ja kaikki, niin ei tarvinnut edes papereiden kanssa leikkiä. Nyt odotellaan semmonen vähän yli tunti tässä näin ja päästään laivaan. Mä menen autoon laittaa jotakin ruokaa. Onneksi ei sada. Se olisi ollut kaikista inhottavinta, jos olisi tullut vettä. Mutta nyt kun ei tule vettä, niin ei ole niin väliä. Siellähän se meidän menopeli on. Sitten mä sain tämmösen tarran, joka mun mielestäni pitää liimata tähän
auton etuikkunaan, jotta he tietävät, että on kyseessä auto, jossa on kaasua. Siinä se on liimattuna, että tietää, että meillä on ja siinä on sitten lappu, jolla sinetöidään tuo kaasupullokotelo. Hyvin yksinkertaista ja selvää. Jopa kielitaidoton ymmärsi tämän. Päästiin jo niin sanotusti satama-alueelle, että enäähän tässä ei ole aikaa kuin 2 tuntia laivan lähtöön. Jossakin vaiheessa varmaan päästään sitten laivaankin, toivottavasti. Siellä onkin jo kauhean rekkaralli menossa, eli rekkoja on jonossa. Joo, siinä nyt muutamia rekkoja taas menee. Siellä varmaan, niin siellä on tulli tarkastaa, että ei mene mitään kiellettyä tavaraa. Hauska pieni ohjelmanumero oli tuossa hetki sitten, eli Latvian poliisi järjestää tässä niin kuin huumeratsia, eli heillä on tuossa semmoinen musta cocker-spanieli nähdäkseni, joka on huumekoira ja se on pyörinyt näiden autojen ympärillä. Mitäs Marita sanoo, että oliko hauskan näköinen? No. Mä odotin, että kun noista autoista yleensä koira tuli tänne ohjaamon puolelle sisään, niin mäkin olin valmistautunut jo nousemaan Maritan kanssa ulos, mutta nyt ei tarvinnut. Koira kierteli tuossa auton ympäri ja haisteli ja se oli siinä. Lähtivät pois. Eivät edes sanaakaan sanoneet poliisitkaan. Mutta harvinainen tapahtuma tämmöisessä niin kuin Euroopan sisäisessä liikenteessä. Siellähän se cocker-spanieli hieman näkyy. Tuommoinen pieni musta koira ja nyt heille tuli siihen myöskin toinen koira. Eli tarkastavat aika tarkkaan nyt tällä hetkellä jostakin syystä. Me ollaan nyt laivassa. Tuli niin äkkiä tuo lähtö, ettei kerro edes kuvausvälineet laittaa kuntoon. Mutta nyt ollaan yläkannella tai melkein yläkannella ja nyt lähdetään hyttiin. Kerron kohta pienestä vauriosta, joka tuli. Tämmöiseen hyttiin me päästiin tällä kertaa. Joo, ihan kiva. Suhtkot siisti 2 hengen majapaikka. Taidetta seinällä. 2 sänkyä, suihkuja. Sitten täällä on näköjään meidän kerrospalvelijakin on valmiina jo tässä. Että tämmönen paikka. Nyt juodaan kylmä olut ja kerrotaan mitä tapahtuu tuolla autokannella. Nyt ollaan hytissä ja juodaan 1 olut ja kerrotaan mitä tapahtui tosiaan tuolla autokannella. Me päästiin sopivasti ihan ensimmäisenä meistä vähän isommista autoista rekkojen jälkeen tuonne autokannelle ja sitten siellä oli tämmöinen paikallinen kaveri, joka opasti meitä. Meidän piti päästä 2 auton väliin, eli 2 rekan väliin, ihan reunimaiselle paikalle. No tää kaveri oli hiukkasen ehkä stressaantunut, hän antoi opasteita koko aika ja juoksi auton vasemmalta ja oikealta puolelta ja sitten hän näytti niin kuin välillä aina, että renkaat suoraan, jolloin minä tietysti ratista kääntelen sitä ja odotan, että hän sanoo, että jes. Niin hän sitten närkästyneenä näyttää, että lisää suoraan, että en ole vielä suorassa. No minähän en sitä tietystikään kuskin paikalta tiedä. Sitten siinä muutaman tämmöisen yrittämisen jälkeen hän rupesi ohjaamaan taaksepäin ja kaikki meni hyvin, kunnes takaosasta kuului crash. Eli kuljettajan puoleinen takaosa osui tähän laivan metalliseen kulmaan tai seinään. No siitähän meni paskaksi sillä hetkellä se koko muoviosa, joka on siinä vasemmassa kulmassa. Lisäksi vain 1 takimaisista näistä tämmöisistä keltaisista sivuvaloista meni hajalle ja sitten myöskin muovi siitä hajosi, tämä, joka on siellä alhaalla merkkaa jollakin tavalla puskuria. No siinä vaiheessa tietysti mä rupesin kiroilemaan ja loppusyyhän on tietysti aina kuljettajan. Kuljettaja kääntää rattia ja kuljettajan pitäisi tietää, missä mennään. Mutta tuommoisessa laivassa se on tilanne sellainen, että kun nämä kaverit tekee sitä työkseen, niin luulisi, että he osaavat katsoa ja tietävät, miten auto ohjataan paikoille. Koska mä ajoin niin hiljaa, että hän jossakin vaiheessa jopa näytti, että mene nopeampaa. Että tuntuu, että on kovakin stressi kaverilla työn suhteen. Ja mä yritän hyvin varovasti ajaa, niin hän näytti mulle, että mene lujempaa vaan ja käännä. Ja kerrallahan se meni sinne paikalleen, mutta näin tässä nyt kävi. No, huomenna tuolla traavestai sitten päivällä täällä laivassa, niin mä otan vakuutusyhtiön yhteyttä ja otin siitä määrätyn määrän kuvia jo tuossa. Ja eiköhän tuossa kaskon piikkiin mene, mutta kun reissu on vasta alussa ja autosta on kohta puolet teipattu, niin pikkasen niin kuin kismittää.
Mutta otetaan tänään muutama kalja, niin eiköhän se sillä. Mitäs Marita sanoo? No, jos mä sanon suoraan, rumasti. Älä sano. Mua pännii. No joo, pänni joo. Toinen päivä ja hitto. Joo. Mut mitäs mieltä sä olit tästä noin opastuksesta? Minkälainen Se oli niin stressaantunut se kaveri, että no paremmin olisi mennyt, jos mä olisin itse mennyt sinne näyttää ohjeita. Joo, mä oon ihan varma, että se olisi mennyt hienommin, koska Marita olisi käynyt siellä takana katsomassa jota mihinkään kiinni. No onneksi ei mitenkään pyöräteline osunut, eli meillähän on pyörät siellä takana. No niin, eihän me sitä edes katsottu. No, tää oli tässä. Elämä koettelee. Otetaan tänä iltana vähän kaljaa ja sitten huomenna aamulla niin otetaan yhteyttä vakuutusyhtiöön. Yritän muistaa kertoilla, mitä vakuutusyhtiö tästä sanoo sitten. Syömään ei tarvitse mennä, me syötiin tuossa hyvä ruoka. Mitä sä pidit ruoasta? Se oli hyvä, joo. Kaikki on ok. Jääkaappi toimii ja kaikki on hyvin. Jatketaan. Tuossa näkyy, miten on viilot tulleet. Eli koko matkalta alas saakka halki. Sitten tuossa on jälki. Lamppu on irti. Rikki. Tuossa on halki. Tuolla on halkemia. Eli aika iso remppa siihen täytyy tehdä. Joo, että vähän ottaa kyllä aivoa, mutta ei voi mitään. Tämmöstä se on tää rekkaralli. On se hyvä, ettei tullut päivällä liikaa käveltyä. Kyllä tässä nyt joutuu kävelemään oikein kunnolla. Piti vaan käydä vähän kuvaamassa lisää. Otin kyllä valokuvia tuosta vauriosta, mutta otin nyt vähän videollekin ja tiedän mitä se vakuutusyhtiö tarvitsee. Joo, tässä on kävelty sitten kohta päivän kuntoliikunta. Vielä ollaan laiturissa. Sen verran on rekkoja tonne tulossa, että vaikka kello on 7, niin ei päästy liikkeelle. Kierretään tuon toiselle puolelle, tullaan alas. Sitten mennään kahville, sopiiko? On se harmi, että muakin tommoseen paikkaan lykättiin ja täällä olisi tilaa vaikka kuinka. Täällä on kylmä, mennään pois. Odotellaan tässä, että tuo baari aukeaa, niin saadaan kupilliset kahvia. Siihen menee semmonen vielä parikymmentä minuuttia. Saa nähdä, ollaanko silloin jo liikkeellä. Täytyy mennä peliautomaatille. Marita menee peliautomaatille. Niin. Onko sun kolikoita? On taskussa. 6 eurolla. Me lähdetään tekemään rahaa nyt. Sitä nimittäin kuluu tällä reissulla. Kovaa tahtia. Joo, tää tuntuu aika siistiltä. Oliko tää Flavia? Steenalainen Flavia vai? Joo. Joo, oikein siistit hytit oli ja näyttää siltä, että ei ole hirveästi kulunutta vielä. Että taidettu remontteerata joku aika sitten. Ja remonttihan ne tuossa alhaalla tekikin. Joo, tuolla alhaa hyttejä, eli Keulan hyttejähän pantiin remonttiin tuolla 6. kerroksessa. Tuossa meillä on sitten illan drinkkilista, jolla me yritetään tuhota tuota muistia sen verran, ettei niin paljon ottaisi toi pieni haveri aivoa. Pitkän odottelun jälkeen saatiin lasilliset. Maritalla on tuolla valkoinen. Joo, Esmeralda. Esmeralda ja mulla on tässä heinekki. Siinä taitaakin sitten olla tämän illan viimeiset. Kello lähestyy 9, niin täytyy mennä nukkumaan. Pääsee aamiaiselle.